Tiina? No moi moi. Miksiköhän mun puhelin ei tunnistanut sun numeroa? No mut juu, totta se on. Kauan mä niitä töitä hainkin ennen kuin onnistu. No se on ihan mun unelmien duuni. Just sellainen, mitä mä ajattelinkin. Sori, mut mulla on hirveä kiire just nyt. Voinko mä soitella sulle illalla uudelleen? Joo, se sopii hyvin. Mutta tosi kiva, kun soitit ja jutellaan sit illalla lisää. Mä kerron sitten kaiken mun uudesta työstä. Mahtavaa. Moikka!